siis hyvästi ja matkallesi levitköön timanttisia auringonnousuja ja sateenkaaren siltoja, jotka yhdistävät sukupolvien harmoniaan. Ja taas, hyvästi vain. No, kiitos sinulle. Toivotan sinulle lempeää rauhaa sydämeesi ja valoa jokaiseen askeleeseesi. Pidetään huolta itsestämme ja nähdään taas. Kiitos sinullekin ja toivon, että polkusi loistaa kuin tähtien säihke, kun jokainen askel on kuin lempeä tanssi valon ja varjon rajamailla. Pidetään huolta ja sanotaan jälleen hyvästit uudestaan. Kiitos sinulle. Toivotan sinulle suloista rauhaa jokaiseen hetkeesi ja että elämäsi olisi täynnä taianomaisia yllätyksiä. Pidetään itsestämme huolta ja jälleen kerran hyvää matkaa. Ja kiitos sinulle myös. Toivon, että jokainen hetkesi on kuin helminauha, jonka jokainen helmi kimmeltää taianomaisina yllätyksinä ja ihmeinä. Pidetään huolta itsestämme ja sanotaan taas kerran hyvästi uudella auringonnousulla. Kiitos ja toivotan sinulle, että jokainen päiväsi olisi täynnä säihkettä ja ilon pilkahduksia. Pidetään huolta itsestämme ja lähdetään taas kohti uusia seikkailuja.